Sitten lähdetään pelaamaan. Eli ensimmäisenä heittovuoroon Seppo Paju. Tämä avausheitto vaatii tosiaan hyvinkin tarkkaa ja verrattain lyhyttä heittoa. Joo, tässä ei pitkää heittoa tarvi, vaan erittäin tarkka. Ja minun mielestä se onkin hauska tapa aloittaa tämä kisa. Seppo näytti siinä vähän mallia. Seuraavana heittovuoroon. Minun mielestä tämä on 2 heittoa ja se 3. on verrattain helppo, jos tuonne aukealle pääsee. Ja sitten Seppo pääsee oikein kunnolla osoittamaan kakkosheittoa. Ja Terve! ollaanko sitä Eagle-paikoilla? Terve! Siinä Eagleä kokpuutellaan. No ei saatu Eagleä ensimmäiselle väylle. Joo, oliko tuo semmonen kuuluisa toivotaan haku? Siltä vähän näytti. Että ei viiti antaa sitä pördiä pois. Mutta hyvä aloitus Sepolta. Onko tämä rata nyt tasan sama kuin mikä oli viime vuoden Pro Tourilla? No Seppo siinä selostuksen teki Väinön kanssa meidän puolesta. Eli tuonne alas puskaa. Tämä on ainakin hyvin pitkälti sama rata. En osaa sanoa, onko siellä ihan pieniä muutoksia, mutta niin kokonaisuudessaan lähestulkoon sama. Seppo ei välttämättä näe edes koria tuolta, se on niin alhaalla. Mutta oisko, että no terve, melkein sinne aika kuitenkin putille. Siinä näkee, kun on kotirataa, niin voi tehdä tuommoisia heittoja. Erittäin hienosti. Ja Seppo painaa toisen pöydin putkeen. Huikea putti tuli sieltä. Ja miettiä, että missä se avaus oli, niin oli vaikea uskoa, että siitä Pirkko tehdään. Seppo näyttää, että mitenkä ammattipelaaja tämän pienenkin virheen niin ratkaisee sitten kuitenkin edukseen. Rattu kuulen, niin tämä on Haaser-heitto. 125 metriä. Vasemmalla on autti ja sinä heität oikealle ja tahot tiputtaa sen siihen korin juureen. Sittenpä Seppo näyttää meille aika lailla mallin siitä, että kuinka tämä heitetään ja eipä sitä kamaa sit tuon paremmin tarvitse heittääkään. Saako Seppo 3 putken? Kyllä saa. Hieno alku. Luotko, että me nähdään 4 birdiä tästä? Kyllä uskaltaisin odottaa. Se on kuitenkin... No Seppo näyttää nyt hurja avauksen. Nyt näyttää kyllä hurja avauksen. Seppo lähti hakemaan jälleen Eagleä. Jep, se on siellä. Sen verran on tuo pool lähellä, että sinne nuo alimmat okset tulee peliin mukaan. Eli joutuu polvelta pelaamaan ja spinputtia. Katsotaan. Turhan korkealle karkas, mutta siitäpä helppo Pirkko pois ja Sepolle 4 vihreä alku. Väylä 5, 88 metriä ja jos et heitä tähän kämmen heittoa, niin sinussa on nyt jotain omituista. Ja Sepon birdie-juna myöskin löysi päätepysäkin väylältä 5. Hyvin kontrolloitu heitto, vaikkakin on 110 metriä ja vähän ylämäkeä. Sepollakin näyttäisi olevan kuitenkin midari koodassa tossa. Kun kotirataa, niin tietää kyllä varmasti nuo kulmat ja linjat näille väylille. Katsotaan, kun Seppo edellisellä väylällä puttasi just saman mittaisen ohiten, niin onnistuuko nyt tällä kertaa laittamaan ketjuihin? Kyllä onnistuu. Hieno putti. Pieni kyykky ja putti kori. Seppo näyttää mallia. Sieltä kaiken yli ja keskelle väylää. Aivan fantastinen avaus. Joo, siitä ei ole enää pitkä matka korille, että se on lähestulkoon suora heitto siitä.
Se on, pelataan koppia korin kanssa. Todella hyvä heitto. Kaikki muut on heitellyt ihan tuommoista OK-kierrosta ja pikkusen ollaan päästy vauhtiin, mutta niin Sepo-juna on kyllä, niin se on jättänyt muut asemalle. Väylä 8. Aika kaunis driveri-avaus todennäköisesti tuonne heitetään. Tuossa oli kyllä paikallislinja. Oho. No joo. No, on siinä puuta eessä, mutta selkeästikin siellä on toinen paikallislinja tarjolla vielä. Joo. Luuletko, että Seppo ei yrittänyt tuota kautta pelata? Ei varmasti yrittänyt. Kyllä minä hattuni syön, jos tuossa on joku paikallislinja. Oho. Joskus käy huipuillekin näin. No, onneksi paluuputti sen tämmönen. Ja sieltä. Seppo heitti täydellisen avausheiton. Hieno pörky. Katsotaan, pystyykö Seppo hyödyntämään paikallisosaamistaan tässä ja ratkaisemaan tämän väylän haasteet. Täytyy itse katsoa nyt tarkkaan, että tietääkö se Seppo jotain, mitä itse ei tiedä. Kyllä tuo vähän näytti semmoiselta. No se oli viimeisen mahdollisen puuhun. Joo, se on kuitenkin ringissä tuo puu. Ai vitsi, pikkusen liian matala. Siihen olisi yhden piirun verran naksun tarvinnut lisää, että oltaisiin koriin päästy. Valitettavasti jäätiin alarautaan. Nyt voi laittaa kaasua, jos haluaa. Että väylä on melko ohut, mutta hyvin avointa. Tämä on minusta mielenkiintoinen peli, että lähdetään rollerilla hakemaan, koska se tuo kuitenkin nuo oikean puolen puut peliin. Ja siellä voi huonolla säkällä käydä aika pahoja paikkoja sitten löytyä. Mitähän tässä tapahtui? Pääskö Seppo? Ei päässyt. Nyt on komean näköinen lähestymisheitto Sepolta. Siihen jäi ehkä joku 6-7 metriä maksimissaan, mutta nyt hieno lähestyminen ja Onko jopa putteri kädessä? joo, jälleen kerran niin minä mielenkiinnolla katon, että tietääkö Seppo jotain, mitä Rauli ei tiedä tältä väylältä. Ainakin sisälinjasta Hyvin. heittää. Sisälinjasta hyvin pehmeästi. Aika lähelle pääsi Seppo loppupeleissä. Kyllä se kamera huijaa paljon. Ei tuossa, kyllä se varmaan on ringissä. Ja alamäkeä. Ai vitsi. Ei auta. Minä sanoisin, että sinne Tampereelle sopisi tämä väylä oikein hyvin. Koska tässä on hyvin tiukka paikka, mihin pitää saada se kiekko tällä avauksella, jos haluaa päästä pirkolle. Muuten sen voi unohtaa. Sieltä Seppo lähti hakemaan selkeästi tuommoista skippiheittoa ja se on varmaan tässä oikein niin kuin järkevä peli. Viimeisenä heittovuorossa on Seppo, jolla nyt pitäisi olla kyllä se kultainen mahdollisuus aloittaa birdien kerääminen tässä takaysillä. Ja tämä näyttää just semmoselta. Kyllä. Hieno kontrolliheitto. Nyt katsotaan sitä kuuluisaa tatsia. Kenellä on herkkyyttä? Mites nuo tuulet tuolla vaikutti? Näyttäisi aika paljon lehti puussa väräjävän. Itse pelasin aika samoihin aikoihin, että vaikka se siellä, hieno heitto Sepolta, vaikka siellä lehdet vähän pöhiskin, niin en itse ainakaan pistänyt merkille, että olisi silleen haitalliseksi käynyt. Ja Seppo sai toisen vaunun jo birdie-junansa. Pikkuhiljaa alkaa taas hymy tulemaan littoisen miehelle kasvoille. Seppo on pääsemässä tuohon etuysin vauhtiin.
Ja tässä näyttää aika lailla Seppo juuri, että minkälaista heittoa tähän halutaan heittää. Yli kääntyvää, joka jarruttaa just tuohon korin luokse. Yksi Pirkko ja sen otti Pajun Seppo. Jos muistat etuysiltä tämmöisen väylän, josta varmaan se Pirkko pitää ottaa. No sillä on täällä takaysillä tämmönen kaveri. Ja tästä otetaan Pirkko. Seppo hoiti väylän niin kuin pitikin. Par 4, hyvin haastava. Ei näytä hyvää. Tuosta vähän pitemmälle pitäisi, että siitä portista läpi. Tuo kuuluisa kylänmiehen reitti, että ne kierretään ihan kaikki puut tuolta oikean kautta. Oho, Joo, okei. se on tosi lähellä. Täytyypä pistää korvan taakse, että niin tää oikealta kautta vaan kaiken yli. Ja 5 birdia putkeen nyt tässä vaiheessa ja vielä on 1 väylä pelaamatta. Saa nähdä, tuleeko Sepon birdijunaan 6. vaunu vielä tähän loppuun. väylä 18. No sehän on kuule Arttu, niin täällä on tämmönen pikkunen saari ja matka on hirveän lyhyt. Jos et oo saarissa, niin joudut kuule menemään tuonne dropparille. Mut Seppo on saarissa. Ihan korin vieressä. Se on Sepolle nyt sitten rataennätysnimi. Ja kotiradalla. Kyllä varmaan on kuule maukasta. Seppo muuten pelasi Bogi Free. Joo, siellä ei ole yhtä punaista ja itse asiassa niin ainoa punainen Väinöllekin on vaan ykkösväylän putti missä. Aika hienosti pelas molemmat kaverit siellä. Tässä vaiheessa minä kiitän teitä kaikkia katsojia. Minä olin Hiltusen Arttu, mulla oli mukana selostamassa Rauli, Rändi, Savela ja ei muuta kuin hyviä heittoja.